Morjesta vaan kaikille, me ollaan taas uuden videon parissa, ja tällä kertaa mä reagoin teidän piirroksiin, mitä te olette jakanut mulle Instagramissa. Mikä on parempaa kuin se, että juo vettä omasta mukista, kahvia, teetä, mitä tahansa, omasta suunnittelemasta mukista. Näitä tosiaan myydään mun Red Bubble-sivulla, joten kannattaa ihmisiä käydä tsekkaan. Mun mielestä on tosi siisti, minimalistinen. Tässä on niinku, tää vähän niinku imitoi tätä videokameran niinku näyttöä, tässä on niinku, tuolla on akun näyttäjä, tuolla on sitten rec, eli recording, ja tuolla on myös tuo timestamp ja kaikki tämmöistä. Tää on mun mielestä tosi siisti muki, ja mä oon tosi tyytyväinen siihen, miltä tää näyttää. Ja jos haluatte ostaa tätä tai muita mun erilaisia designeja eri tuotteissa, T-paidoissa, muissa paidoissa, tyynyissä, mukeissa, missä tahansa lähes, niin käykää ihmiset tsekkaa mun Red Bubble-sivusto. Sen linkki on tuolla alhaalla, ja joo, kiitos niille, jotka on jo valmiiksi ostanut. Tosi suuret kiitokset, että te oikeasti tuette tätä kanavaa, ja saatte lisäksi jotain itselle jotain tosi kivaa tuotetta. Ja ne ei ole mitään semmoista perinteistä fan-merchia, jossa on niinku kaikkia mun logoa joka puolella. Mä aloitin silleen, mutta mä sitten ajattelin, että mä en tiedä, että kuka haluaa käyttää semmoista. Joten mä sitten tein semmoisia siistejä designeja, jotka ei niinku huou sitä, että tää on mun kanavalta lähtö tämä designi, vaan enemmänkin silleen, että tämä on semmoista niinku taiteilijaa ja muutenkin semmoista niinku luovan työn inspiroimaa tämmöistä niinku designia eri tuotteissa, joten käykää ihmiset tsekkaa ainakin, jos vähän edes kiinnostaa. Ei ole pakko ostaa, mutta jos te haluatte tukea tätä kanavaa ja saada jotain kivaa itsellenne, niin käykää ihmiset tsekkaan se. Sen pidemmittä puhetta, mennään tämän videon aiheeseen, ja niin kuin sanoin tuossa alussa, mä reagoin tällä kertaa teidän piirroksi, mitä te jaoitte mulle Instagramissa. Kiitos kaikille, mutta valitettavasti mä en voi kaikkia ottaa yhteen videoon, koska mä haluan tästä sopivan mittaisen tästä. Mä en halua, että tästä tulee joku semmoinen 25-minuuttinen video. Viimeksi kun mä tein tämmöisen videon, niin se tuli vähän liian pitkä omasta mielestä, ja jos et tsekannut sitä, niin silti voitte käydä katsoa sen, mihin mä nyt laittaisinkaan YouTube-kortin, niin voitte klikata siitä. Mutta joo, eiköhän mennä näihin piirroksiin. Mulla on about 10 piirrosta, josta mä haluan kertoa omat mielipiteeni, ja eiköhän mennä heti videon pariin. Okei, ensimmäinen piirros tulee tämmöiseltä käyttäjältä kuin Asian Blue Light. Mä toivon, että mä sanon ton nimen oikein, jos sanoin väärin, niin mä oon pahoillani. Tässä on piirros jostain hänen omasta projektistaan, joka liittyy siihen projektiin. Mun mielestä tässä on parhaat puolet ne, että tässä on niinku tosi siisti tunnelma, ja tässä on tosi semmonen niinku, siis se tunnelma ja se valaistus on tosi hyvin tehty, ja värivalinnat on kans tosi hyviä, että se on semmoista synkkää, ja värit ei oo ihan niinku all over the place, että ne on niinku tosi semmoset niinku yhtenäiset. Mutta jos haluat jotain parannusta, niin sanoisin, että tuo sommittelu, varsinkin tuon taustan suhteen, niin voisi olla ehkä vähän parempi, ja tuo perspektiivi kans, että tuo perspektiivi ja sommittelu ehkä pikkusen kaipaisi omasta mielestä parantelua, mutta muuten tosi siisti. Seuraava piirros tulee semmoista käyttäjältä kuin Kildy, eli mä toivon, että mä sanon taas ton oikein ton nimen, mutta mä varmaan sanon aika monta näistä nimistä väärin, miten te olisitte itse ajatellut ne lausuttavan. Hän piirsi Ken Kanekista kuvan, eli se on Tokyo Ghoulista semmonen päähahmo, ja Tokyo Ghoulin ensimmäisen manga-pokkarin mä oon lukenut, mutta sen pidemmälle mä en oo päässyt. Mutta tää, voin sanoa sen verran, että tää tyyli on hyvin samantyylinen, mitä se itse mangan, ne piirrokset, mitä siinä mangassa on, mutta tässä on myös mun mielestä omaa twistiä siihen, mitä se näyttää. Ja mun mielestä tässä on myös parhaita puolia se, että tää on tosi elävän näköinen ja tässä on tosi paljon semmoista kontrastia. Tässä on tosi paljon vaaleita kohtia, jossa ei ole yhtään mitään viivaa tai mitään. Sitten tässä on myös ihan niin kuin täysin mustia kohtia. Niin mun mielestä se on tosi hyvin tehty. Jos haluat jotain parannusehdotusta, niin mä sanoisin, että ehkä vähän hallitumpi kaos voisi olla parempi noissa viivotuksissa. Tääkin toimii tosi hyvin, tässä oli tosi elävän näköinen, mutta sanoisin, että jos mä itse tekisin tällaisen, niin mä tekisin ehkä vähän niin kuin tarkemmin, että mihin ne viivat menee ja mihin suuntaan ne menee niin kuin tuossa varjostuksessa ja tälleen, mutta mun mielestä tää näyttää ihan hyvältä tälleenkin. Seuraavaksi tulee tämmöiseltä käyttäjältä Nugaa Bossu Art. Nice name. Ja hän on tehnyt tämmösen piirroksen tämmöstä naispuolista henkilöstä, ainakin olettaen näin. Ja mun mielestä tässä on siistiä se, että tää on niinku muuten mustavalkoinen, mutta tässä on tämmönen punertavan ruskehtava tausta, joka oikeesti saa sen niinku hahmon enemmän silleen esille, mikä on mun mielestä tosi hyvä. Huomaa, että tässä vähän kasvonpiirteet ja muutenkin tää anatomia on vähän vielä silleen, että siinä olisi vielä tekemistä, mutta mun mielestä tässä parhaita puolia on esimerkiksi se, että mun mielestä nämä valopisteet huulissa ja silmissä näyttää tosi oikeasti niin kuin, tosi hyvältä, ja mun mielestä se on niin kuin, varmaan paras puoli tässä koko piirroksessa sen punaisen punertavan taustan lisäksi, joten joo, jatka saman mallin, tosi siistin näköinen. Seuraava piirros tulee tämmöiseltä käyttäjältä kuin Pikkumyy Art, ja taidat tulla Muumilaaksosta. Joo,
hän on piirtänyt Meliodaksen The Seven Deadly Sins, mistä anime- ja manga-sarjasta. Mun mielestä tässä on tosi siistiä viivotusta, vähän niin kuin siinä aikaisemmassa Kenkaneki piirroksessa. Viivotus on tosi siistiä. Ja mun mielestä paras puoli varmaan tässä on se, että sä oot osannut tehdä ton metallin, mikä tuossa armorissa on, niin varjostaa tolleen, että se näyttää niin kuin metallilta, kun tuon viivotukset on tehty ja tuo varjostus on tehty silleen, että se ei ole pelkästään niin kuin yhdessä reunassa. Ja jos niin kuin metalliin, kun siihen osuu valo, niin se reagoi eri tavalla kuin esimerkiksi jos kankaaseen osuu valo, niin mun mielestä se on tosi hyvin tässä tehty. Sanoisin, että pikkusen voisit ehkä niinku, tummempia alueita enemmän laittaa tähän, varsinkin tuohon yläkroppaan. Tuntuu, että tuossa alakropassa ja tuossa miekassa, eli teoksen alaosassa, niin näkyy enemmän sitä tummaa, mutta ylemmässä ehkä voisi vähän, ja jotenkin vähän semmoista niinku solidimpaa mustaa voisi ehkä kokeilla, mutta mun mielestä tämä on ihan hieno näinkin. Seuraava piirros tulee tämmöiseltä käytetään kuin Hecateaks, ja tämä on siis tosi siisti, tämä on aivan upea piirros, ja mun mielestä on niinku kokonaisuutena tosi onnistunut. Tässä on niinku anatomia melko lailla tosi hyvin, ja tuo miekka on tosi siisti, ja kaikki nämä designit, jutut ja tämmöistä niinku armoria, ja toi, mikä tuolla on olkapäässä, tommonen olka-armori, ja sitten toi miekka, ja muutenkin tuo hahmo on tosi siistin näköinen, tosi hyvin suunniteltu hahmo. Mutta jos haluat parannusehdotusta, niin sanoisin, että koska tuo metalli ja tuo armori, muuten se on tosi niinku hyvin varjostettu tälleen, mutta just se, että siinä voisi olla ehkä enemmän semmoista niinku ehkä valopistettä, semmoista, joka olisi paljon niinku kirkkaampaa, semmoista terävää, että se vähän niin kuin toisi sitä metallin tekstuuria esille. Ja sanoisin, että toi niin kuin meiltä katsottuna vasen reuna tosta työstä tuntuu, että se vähän blendaantuu toi tausta tohon niin kuin hahmoon, että se voisi olla vähän selkeämpi rajoitettu. Mutta tietenkin toimii mun mielestä ihan hyvin näinkin. Tietenkin lisäisin vielä ne valopisteet vähän tarkemmin, että siinä olisi enemmän sitä kontrastin niin kuin vaaleaa puolta kanssa. Seuraava piirros tulee tämmöistä käyttäjältä kuin Sateenkaarisukat, ja hän on piirtänyt tämmöisen tyttöhahmon, ja mun mielestä tässä on siistiä se, että tässä on niin kuin, tuotu tämmöinen muotitrendi esille, mikä on se, että niin kuin monesti niin kuin jossain Instagram-kuvissa, jossa on jotkut tosi suosittu tyypit, jotka on muodikkaita ja tämmöisiä trendikkäitä, niin heillä on niin kuin monesti pikkusen niin kuin se takki silleen roikkuu vähän niinku, mä en ihan täysin ymmärrä sitä tyyliä itse, mutta se näyttää tosi siistiltä ainakin tässä kuvassa, kun sä oot piirtänyt tän. Ja mun mielestä on hyvä, että sä oot lisännyt tähän taustaankin pieniä elementtejä, että se hahmo enemmän niinku pomppaa silmään. Se mikä kiinnitti mulla itse huomio on nuo tähtikuvien näköiset jutut, ja se muistuttaa mua semmoista pelistä kuin Gris, mä en tiedä miten se lausutaan, mutta se on aivan upea peli, semmonen, jos et oo tsekannu, niin se on Switchillä ja se on myös koneella, semmonen peli kuin Gris niinku G:llä, ja siinä on just tämmösiä tähtikuvio juttuja tosi paljon, ja mun mielestä jotenkin tää tuo niin paljon mieleen niitä muistoja siitä pelistä, joten tosi siisti teos. Seuraava piirros tulee tämmöseltä käyttäjältä kuin Animupaju, ja tässä selkeästi huomaa, että hän on ehkä vähän enemmän aloittelija, piirtäjä, ja hän sanoi, että tässä on my first marker artwork. Okei, tuo oli tommonen kunnon R sekamelska, mutta siis tää on hänen ensimmäinen tämmönen tussityö, ja varmasti hän on piirtänyt hieman vähemmän kuin esimerkiksi me muut, ja on varmasti enemmän aloitteleva piirtäjä, mutta joka tapauksessa se, mistä mä tykkään eniten tässä piirroksessa, on ensinnäkin tuo asuvalinta, tuo on tosi siisti näköinen asu. Ja toinen hyvä puoli mun mielestä on se, että tässä on rajoitetut värit. Tässä on niinku ihovärit yhdellä värillä, sitten on nuo mustat pitkät sukat, ja sitten tässä on kahden sävystä punaista, tommonen vähän pinkimpi, ja sitten tommonen tummempi punainen. Ja nuo hiukset korostuu tosi siististi, koska se on paljon räikeämpi väri, ja se on varmaan ollut jonkunlainen ideakin siinä taustalla. Ja mun mielestä tää on tosi siisti parannusehdotuksiin sen, että anatomia, siinä on vielä tekemistä huomattavasti, ja noihin vaatteisiin ehkä helposti voisi lisätä semmosia niinku ryppyjä, mitä vaatteissa tulee. Ei näy varmaan nyt videollakaan hyvin, mutta kaikilla tulee vaatteisiin ryppyjä. Niin, pikkusen semmoista, että näkyy, että miten se vaate menee sen kehon ympärillä ja mihin se kasaantuu ja missä se on tiukempi. Niin mun mielestä se olisi niinku hyvä lisää tähän, että saisi vähän niinku semmoisen realistisemman, vaikka tämä onkin anime-piirros. Seuraava piirros tulee tämmöiseltä käyttäjältä kuin Frozen Chip. Ja tässähän on piirtänyt ilmeisesti, katsotaan, joo, arvasin. Arvasin, että tässä on hashtag Silent Voice ja hashtag Shoya Ishida. Eli tämä on siis Silent Voice-nimisestä anime-elokuvasta ja manga-sarjasta päähenkilö Shoya Ishida. Ja hän, mun mielestä tässä piirroksessa parasta se, että ensinnäkin tuo musta tausta oikein niinku saa ton hahmon pomppaamaan silmään. Ja sen kun mä sanon, että pomppaamaan silmään, se kuulostaa varmaan tosi oudolta, kun ei sen kirjaimellisesti pomppaa silmään, vaan silleen, että se niinku korostuu sieltä etenkin tuo hahmo, kun siinä on musta tausta. Ja mun mielestä parasta tässä on toisena juttuna se, että tässä on niinku niin selkeä semmonen vahva tyyli, että niinku
mullakaan ei ole näin vahva tyyli, semmoinen piirrostyyli, joka niinku, josta heti tunnistaisi mun taiteen kuin tässä. Mun mielestä tässä on tosi hyvin tehty se. Parannusehdotuksiin sanoisin lähinnä sen, että tekee enemmän tuota tekstuurimuutosta tohon vaatteeseen ja tohon leipään. Leivässä näkyy pikkusen tekstuuria, joka on mun mielestä siistiä, mutta tohon niinku puvun takkiin voi tehdä enemmän tekstuuria, että se näyttää enemmän semmoista kankaiselta. Mä tiedän, että mulla on itselläkin tekemistä tämän suhteen. Ja sen lisäksi ehkä vähän tota varjostusta saada paremmaksi. Tossa, varsinkin tuossa puvun takia se tuntuu, että siinä on vähän ehkä liian semmoista pehmeät varjot, eikä niin teräviä, ja sitten tälleen niinku ei ole niin selkeä tästä, että mistä se valo tulee, mutta muuten tosi siisti tyyli ja tosi siisti muutenkin tämä niinku kokoonpano ylipäätään. Seuraava piirros tulee tämmöistä käytetty kuin Sielutaiteeni, ja hän on tehnyt, siis tää on ehkä tämmönen mun henkilökohtainen tykkääminen, mutta Avatar The Last Airbender, niin kuin on sanonut ennenkin, yksi parhaista animaatiosarjoista ikinä. Hän on piirtänyt siitä Toph Beifongin ja tämmöisellä modernilla tyylillä. Tässä on siis Toph Beifong niin kuin piirretty silleen, että sillä olisi niin kuin modernit vaatteet, että se olisi vähän niin kuin modernissa maailmassa. Mutta tämän huomaa heti, että on Toph Beifong, etenkin noista väreistä, että tuossa on niin kuin vihreitä takkia ja vihreitä pantaa. Ja myös se, että tuolla on nuo hiusnutturat, mitkä jotenkin saa sen näyttämään siltä enemmän. Ja mä oon niin kateellinen siitä, miten hyvä sä oot piirtämään hiuksia, siis nämä hiukset näyttää niin hyvältä tässä piirroksessa. Siis etenkin nuo nutturahommat tuolla, että ai että, olisipa mä yhtä hyvä piirtään. Tosi siisti. Digitaalisessa taiteessa on just se hankalaa, että miten saisi sen luonnolliseksi sen värityksen. Tässä mun mielestä on niinku hyvä, että tässä ei ole laitettu ihan vaan semmoista airbrush-efektiä, että se olisi kaikki varjot tosi liian pehmeitä. Mutta sanoisin, että osa varjoista voi olla vähän pehmeämpiä ja osa voi olla vähän terävämpiä. Itselläkin on tässä tosi paljon tekemistä, koska mä vieläkin yritän miettiä, että miten mä saisin omat digitaaliset piirrokset tehtyä hienoksi, mutta vähän semmoista niin kuin pehmeyttä, mutta samalla myös sen lisäksi niin kuin joitain vähän terävämpiä reunoja eri paikkoihin. Esimerkiksi tuossa vatsa-alueessa ja kasvoissa voisi olla vähän pehmeämpää ja sitten noissa vaatteissa vähän terävämpää varjoa. Seuraava viimeinen tulee käyttäjältä Vilzu Art, ja mä seuraan itsekin tätä käyttäjää. Hän seuraa mua, tosi siisti teos, todellakin siis. Mä rakastan tämmöistä just, että tässä on niin kuin sinistä, violettia ja sitten tämmöistä niinku eri niinku sinisiä ja violetteja sävyjä ja pinkkiä ja tämmöistä, niin tästä tulee jotenkin semmoinen niinku kohesteinen kuva, vaikka tässä onkin monta väriä, mutta kun ne värit on kaikki niinku vierekkäisiä siinä väriympyrässä, niin se jotenkin tuntuu niinku tosi yhteensopivalta keskenään. Tämä on tosi mun mielestä siisti tämmöinen ihan perus semmoinen muotokuva tämmöistä hahmosta, ja semmoiseksi tämä on tosi hyvin onnistunut. En osaa oikein sen kummemmin sanoa tähän mitään kehitysehdotuksia, koska mun mielestä tämä on niin hieno. Siinä oli kaikki piirrokset tällä kertaa. Mä oon pahoillani, jos joitakin ei näkynyt tässä videossa, jotka olisi halunnut tähän videoon. Mutta yrittäkää ymmärtää kuitenkin, että mulla on tosi paljon piirroksia tulee aina silloin tällä. Mulla tuli myös ton lisäksi, mitä mulla oli tossa, niin mulla tuli myös viesteillä ja sähköpostiviesteillä tuli kuvia tätä videota varten, vaikka mä yritin sanoa, että niin kuin jakakaa se sillä hashtagillä OMN reagoi, koska se on niin paljon helpompi, kun ne tulee kaikki yhdessä kasassa, ja sen takia mulla saattoi unohtua jotain muita juttuja, jotka oli jossain eri lähteissä. Joka tapauksessa toivottavasti piditte videosta, ja piditte, niin laittakaa ihmiset tykkäykset, niin mä teen jatkossa tämän tyylistä videota lisää, ja ehkä jatko-osan taas tälle jonain päivänä. Mä oon pahoillani, jos mä en antanut semmoista rakentavaa kritiikkiä, mitä te olisitte halunnut, että mä en osannut välttämättä antaa semmoista neuvoa, mikä olisi teitä oikeasti auttanut. Mä yritin kaikkeni, ja mäkin oon aika nuori, ja mä kehityn yhtä paljon kuin aika lailla kaikki tekin, jotka mua katsoitte siellä. Joten kaikille meillä on opittavaa, mutta toivottavasti silti dikkasitte videosta. Ja tilatkaa kanava, jos olette uusia ja haluatte ehkä tulevaisuudessakin olla näiden videoiden tekemisessä yhteydessä. Ja seuratkaa mua Instagramissa, kun sinne mä aina ilmoitan näistä videoista, jossa mä haluan piirroksia jotain reagointivideota varten. Ja sen pidemmittä puheitta, toivottavasti piditte videosta. Nähdään ensi kerralla. Se olis moi!